Pitäisikö viinit saada ruokakauppaan ja Veikkauksen monopoli purkaa? Kokoomus haluaa vähentää sääntelyä ja lisätä kilpailua. Miten rakennetaan reilumman kilpailun Suomi? Tämä on asiakysymys. Sanni Grahn-Laasonen, tervetuloa Verkko-Uutisten asiakysymyksen vieraaksi. No kiitos paljon, erittäin kiva olla ja varsinkin kun aihe on ihan yksi lempiaiheita. Jes, kokoomus haluaa purkaa turhaa sääntelyä ja lisätä kilpailua. Mitkä on ne suurimmat esteet kilpailulle tällä hetkellä? No, ensinnäkin Suomi tarvii enemmän saa tehdä henkeä. Puhalletaan tähän maahan sellaista vapautta tehdä ja toteuttaa itseään. Karsitaan turhaa byrokratiaa, normeja, sääntelyä, siis ylisääntelyä. Eli totta kai meillä pitää yhteiskunnassa olla säännöt, pitää olla sääntelyä, mutta ylikireää, turhaa sääntelyä pitää purkaa. Ja samoin sitten me oltaisiin myös kokoomuksessa sitä mieltä, että näitä monopoleja voidaan Suomessa purkaa ja markkinaa avata siten, että toimiva markkina tuo ihmisille suojaa ylikorkeita hintoja ja laatuongelmia vastaan. Eli parempia palveluja, kustannustehokkautta, veronmaksajien rahojen säästämistä ja laatua sitä kautta, että vapautetaan kilpailua ja toteutetaan vastuullista markkinataloutta. Suomessa puhutaan paljon alkoholilainsäädännöstä, rahapelilainsäädännöstä, apteekeista. Miksi tämä sääntelyn purkaminen on Suomessa ollut niin vaikeaa? Ollaanko me opittu jotenkin väärille tavoille? No kyllähän Suomi on aika valtiokeskeinen maa. Et me haluamme, että Suomi on jatkossakin pohjoismainen hyvinvointivaltio. Meillä on hyvät julkiset palvelut ja turvaa, turvaverkkoja elämän epävarmuustilanteisiin. Mutta samaan aikaan Suomi on markkinatalous ja meillä voi olla reilun kilpailun kautta enemmän palveluja, enemmän mahdollisuuksia, vähemmän sääntelyä ja hallintoa yrityksille. Meillä voi olla talouskasvua, tulevaisuuden uskoa. Eli markkinoiden avaaminen on paras keino lisätä ihmisten suojaa ylikorkeita hintoja ja huonoa laatua vastaan. Me voidaan olla edullisemmat hinnat ja parempi laatu sitä kautta, että hyödynnetään vastuullista markkinamekanismia. Tässä tänään julkaistussa ohjelmassa oli 10 kohtaa. Mikä näistä on nyt se, mistä kannattaa lähteä tai täytyy lähteä liikenteeseen ensin tämä kuntoon? No iso kuva on se, että täytyy saada asenne käännettyä niin, että Suomessa halutaan toteuttaa reilua kilpailua ja hyödyntää markkinoita. Eli se voidaan toteuttaa sit hyvin monella sektorilla. Seuraava hallitukseen pitäisi nostaa vahvasti kilpailupolitiikka ja siellä voidaan toteuttaa monta reformia. Ajatellaan, että nyt puhutaan paljon siitä, että miten esimerkiksi velkaantunut valtio selviää veloistaan, miten julkinen talous saadaan tasapainoon. Niin yksi keino siihen on talouskasvu ja sitten nämä kustannustehokkaat reformit, mitä voidaan tehdä. Ja me esitetään useita erilaisia ratkaisuja tässä, ihan näitä sektorikohtaisesti kilpailun vapauttamista, monopolien purkamista, raideliikenteessä, postin piirissä, vastuullisesti lääketurvallisuus vaarantamatta apteekkialalla, maankäytössä, rakentamisessa, rahapelijärjestelmässä, alkoholilainsäädännössä. Vastuullisia uudistuksia, missä huolehditaan siitä, että toteutus on hyvä ja ei oteta riskejä, vaan tehdään hallittuja kilpailuvapauttamisen uudistuksia, joita Suomi tosi kipeästi kaipaa. Me pitää uudistaa tätä yhteiskuntaa enemmän sellaiseksi, jossa ihmiset voi toteuttaa itseään ja tehdä vapaasti, eikä kaikkea kielletä valmiiksi ja varmuuden vuoksi. Mitäs yleensä, kun haluaa purkaa normia tai jotain sääntelyä, niin sillä löytyy sitten myös usein puolustajia, niin miten löydetään se riittävä enemmistö, että nämä hyvät tavoitteet saadaan sitten vietyä myös läpi? No, kokoomus on Suomessa se puolue, joka uskoo siihen, että vastuullisella markkinataloudella voidaan parantaa ihmisten arkea ja elämää ja tuottaa edullisempia hintoja ja parempaa laatua. Mutta kyllä me tarvitaan tähän kavereita mukaan. Eli mä toivon, että tulevaan hallitukseen löytyy yhtä henkeä, ketkä ikinä siellä onkaan, toivottavasti kokoomus pääministeripuolueena, ja siihen tähdätään. Että me saataisiin yhteistä henkeä siihen, että jotta me saadaan julkinen talous tasapainoon, jotta me saadaan parempia palveluja, niin ryhdytään näihin kilpailu-uudistuksiin. Että se on myös keino, että välttää leikkausten tietä, että ei yksinomaan leikkauksilla Suomi nouse, vaan tarvitaan talouskasvua ja uusia mahdollisuuksia ja yrityksille näkymää ja ennustettavuutta tulevaan. Niin mä uskon, että sitä kautta nämä uudistukset voidaan nähdä myöskin niin kuin vaihtoehtona toteuttaa meidän niin kuin tavoitteita siitä, ettei
esimerkiksi velkaantumisella syödä lastemme mahdollisuuksia, vaan saadaan talouskasvua syntymään. Eduskunta jää tällä viikolla nyt sitten vaalitauolle. Miten näet tämän 4 vuotta, miten tämä kilpailupolitiikka on Suomessa mennyt, mihin suuntaan ja millä tavalla? No, tämähän on ollut hyvin ideologinen hallituskausi, että täällä on betonoitu julkista sektoria, kasvatettu julkista sektoria, on oltu jopa yritysvihamielisiä, eli monissa uudistuksissa näkyy se, että painotetaan nimenomaan julkista sektoria. Ehkä kaikkein selkeimmin sotessa, että samaan aikaan kun meillä on ihan hirveä hoitajapula, mikä näkyy niin kuin kentällä todella vakavina tilanteina vanhustenhuollossa ja jopa lastenpalveluissa ja niin edelleen. Ja ihmiset on koronan takia jonoissa hoitoon, niin samaan aikaan niin jätetään käyttämättä koko se potentiaali. Eli ilman muuta pitää esimerkiksi Kela-korvauksien nostaa eikä leikata niin kuin tämä hallitus on tehnyt. Ja ottaa käyttöön palveluseteleitä, että ihmiset saa palveluja eikä joudu odottamaan jonoissa, niin tämä on ollut niin kuin ideologisesti selkeästi väärään suuntaan ja nyt meidän pitää tehdä tähän korjausliike. Eli ensi kaudella vähemmän valtiota ja enemmän sitten ihmistä. Niin, vähemmän valtiota ja enemmän ihmistä. Tämä on niin kuin, että halutaanko me reilun kilpailun Suomi vai halutaanko sellainen suunnitelmatalouden Suomi, missä on suunnitelmatalouden Suomessa on puutteelliset markkinat, kalliit ja kehnot tuotteet, ylikireä epäreilu sääntely ja korporaatioiden ehdoilla. Ja reiluman kilpailun Suomessa on edulliset ja laadukkaat tuotteet, toimivat markkinat, pelisäännöt reilut ja kuluttaja eli ihminen on siellä keskiössä. Miten sitten kun otetaan tähän kuvaan mukaan EU, sieltähän tulee aika paljon erinäköistä niin kuin sääntelyä ja lainsäädäntöä. Ja tuntuu, että siellä myös ollaan niin kuin menossa siihen suuntaan, että valtio tukee yrityksiä. Joo. Ja annetaan tukea enemmän, niin millainen suunta tämä on niin kuin Suomen kannalta? No hyvin merkittävä osa meidän lainsäädännöstä tulee EU-reittiä ja sen takia Suomen pitää ehdottomasti lisätä aktiivisuutta ja ennakollisuutta EU-vaikuttamisessa. Eli tarvitaan ennakkovaikuttamislinjaukset, tarvitaan aktiivisuutta, omia aloitteita eikä vain reagointia valmiisiin esityksiin. Ja tässä pitää tehdä todellinen niin kuin tämmöinen intensiteetin nostaminen tässä EU-politiikassa, että Suomi on aktiivinen toimija, eikä vaan lastulainehilla. Onko tästä esimerkkiä tapauksessa, missä Suomi ei ole käyttänyt tätä mahdollisuutta vaikuttaa ajoissa? No ihan lukemattomia esimerkkejä. Ehkä kaikkein semmoinen mieleenpainuvin on ollut tämä metsäpolitiikka, missä Suomella olisi kansallisia etuja vaalittavana. Mutta esimerkkejä on valtavasti. Esimerkiksi vaikka Suomi, jos ajatellaan, missä meidän päästövähennyspotentiaali on ja se, että saataisiin ihmisille kohtuullisuutta sähkölaskuun, niin kyllähän se edellyttää, että yrityksillä on investointinäkymää vaikkapa tulevaisuuden ydinvoimaan. Ja se, että Euroopan unionissa on edelleen epäselvä, mikä on ydinvoiman asema tulevaisuudessa, vaikka voidaanko sillä tuottaa vihreää vetyä tai pärjääkö se taksonomialuokituksessa, niin nämä on sellaisia kysymyksiä ihan konkreettisesti, missä Suomi voisi olla paljon paljon voimakkaampi toimija ja tuoda esiin niin kuin järkeviä ajatuksia siitä, että miten päästään ilmastotavoitteisiin ja miten pidetään huolta siitä, että Suomessa kestävä metsätalous voi toteutua. Eli reilumman kilpailun Suomen lisäksi tarvitaan myös reilumman kilpailun Eurooppa. No ehdottomasti tarvitaan reilumman kilpailun Eurooppa ja niin kuin laadukasta parempaa lainsäädäntöä. Että se, ettei myöskään yrityksiä tukahduteta hallinnolliseen taakkaan ja varmuuden vuoksi kielletä ja säännellä yli. Mä kysyn vielä tästä vaalikaudesta. Tämä on ollut aika poikkeuksellinen monellakin tapaa, koronaa, sotaa. Miltä se on näyttänyt kansanedustajan ja talousvaliokunnan puheenjohtajan näkökulmasta? No, kyllä semmoisissa isoissa asioissa on ollut myös yhteisymmärrystä ja yhteistä tekemistä. Niin kuin varmasti kaikkein tärkeimpänä isänmaallisimpana päätöksenä NATO-jäsenyyden hakeminen vihdoinkin. Kokoomus on sitä kannattanut jo vuosia, mutta nyt kun tilanne muuttui vakavaksi Venäjän hyökkäys Ukrainaan, niin löytyi yhteinen kansallinen ymmärrys. Sitten samoin nämä kriisihoidot koronasta eteenpäin, niin kyllä niissä on ollut niin yhteistä säveltä. Mutta sitten samaan aikaan niin kyllä tämä niin talous on se, missä Suomi tarvitsee selkeimmän suunnanmuutoksen. Et hyvinvointivaltion kaikkein tärkeimmät palvelut, kuten koulut ja terveydenhuolto, voidaan turvata vaan kestävästi ja vastuullisesti hoidetulla julkisella taloudella. Ja tässä Marinin hallituksen velkaperintö on karmea. Hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos paljon.